Metotrexaatti. Tarkkuutta tarvitaan. Metotrexaatti on solun salpaaja, joka korjaa nivelreumassa esiintyvää immuunijärjestelmän häiriötä. Se on turvallinen lääke hoitosuositusten mukaan käytettynä. Ja sillä on useissa hoitotutkimuksissa saatu hyvä hoitovaste nivelreuman tulehdusaktiivisuuteen. Nivelreuman lisäksi metotrexaattia voidaan käyttää myös erilaisella annostuksella psoriaasiksen ja syövän hoitoon. Lääkkeiden kokonaiskulutusta mittaavan DDD, Daily Defined Dose-tilaston mukaan metotrexaatin käyttö on lisääntynyt huomattavasti viime vuosien aikana. Tässä tilastossa DDD:ksi oli määritelty 2,5 mg vuorokaudessa. Metotrexaatin käytössä onkin erityisen tärkeää huomioida annoksen määrän lisäksi myös annostiheys. Metotrexaattia käytetään nivelreuman hoidossa annostuksella 10-20 mg kerran viikossa. Syövänkin hoidossa metotrexaattia käytetään ainoastaan 5 päivän kuurena tai 2 kertaa viikossa tapahtuvana annosteluna, sillä metotrexaatti on haitallista luuytimen nopeasti jakautuville soluille ja voi sen takia aiheuttaa kohtalokkaan verisolujen puutoksen. Metotrexaatti kuuluukin korkean riskiluokan lääkeaineisiin. Niihin luetaan lääkeaineet, joilla on muita lääkeaineita suurempi riski aiheuttaa väärällä tavalla käytettynä vakavaa haittaa potilaalle. Viime vuosien aikana Suomessa on rekisteröity useita metotrexaatin aiheuttamia lääkityspoikkeamia. Potilasturvavakuutuskeskuksen ja Terveydenhuollon oikeusturvakeskuksen aineiston mukaan lääkityspoikkeamat ovat johtaneet jopa kuolemantapauksiin ja muihin vakaviin haittatapahtumiin. Yksi tapa lähestyä näitä lääkityspoikkeamia on systeeminäkökulma. Terveydenhuollossa on yleensä totuttu tarkastelemaan hoitopoikkeamia, niin sanottuja hoitovirheitä siitä näkökulmasta, että joku teki virheen, joku henkilö toimi väärin. Mutta systeemin näkökulmassa enemmänkin tarkastellaan esimerkiksi lääkehoitoja kokonaisuutena, koko hoitoketjua, ja sieltä haetaan sitten ne kohdat, missä mahdollisesti jokin asia ei toiminut toivotulla tavalla, ja se voi tapahtua lääkkeen määräämisessä, toimittamisessa, potilaalle antamisessa, eli missä tahansa siinä lääkehoitoketjun osassa. Harvemmin kuitenkaan metotrexaattiin erikoistuneet lääkärit tekevät virheitä siihen liittyen. Yleensä vaarantavat tilanteet syntyvät terveydenhuollon ammattilaisten toimesta, jotka eivät ole päivittäin tekemissä metotrexaatin kanssa. Inhimillisen erehtymisen teoria tiivistyy hyvin niin sanotussa reikäjustomallissa, jossa osa prosessien virheet mahdollistavat reijät ovat toistensa kanssa peräkkäin. Poikkeamatilanne syntyy, kun prosessissa tapahtuu poikkeama, jota ei huomata sen myöhemmissä vaiheissa. Yksittäinen heikko kohta toimenpideprosessissa ei siten vielä tavallisesti johda poikkeaman syntyyn. Mallia hyödyntämällä metotrexaattipoikkeamilta voidaan suojautua. Tämä tapahtuu lisäämällä tarkistuskertojen määriä ja paikantavalla mahdollisesti virhekohdat. Lääkityspoikkeamat tapahtuvat yleensä vääränlaisen annostelun tai puutteellisen lääkemääräyksen takia. On myös todettu, että vääränlaisen annostelun yhteydessä lääkäri tai hoitaja ei tuntenut lääkeainetta ja sen tavallista poikkeavaa annostelua reumasairauksissa. Kyseessä saattoi olla myös huolimattomuus tai kiire. Tällainen tilanne saattaa syntyä esimerkiksi siirrettäessä potilasta terveyskeskuksen vuodeosastolta sairaalaan, jolloin tiistaisin muuttuukin iltaisin. Yksi syy poikkeamiin on riittämätön lääkeneuvonta. Tai apteekissa VK muuttuukin kerran vuorokaudessa. Potilaan tiedostaminen ja hoitoon sitouttaminen ovat kirjaimellisesti elintärkeitä asioita korkean riskin lääkkeitä käytettäessä. Vaikka pakkauksen ohjeistus olisikin oikea, ei potilas välttämättä tiedä, kuinka lääke tulisi ottaa
ja hän ottaa sen muiden lääkkeiden tapaan. Maanantaina ja tiistaina. Jolloin tapahtuu peruuttamaton virhe. Tämän videon tarkoitus oli herätellä, tilkitä niitä pieniä reikiä juustossa systeemin tehostamiseksi. Turvallista työskentelyä.